Morjesta. Se olisi taas saappipäivityksen aika. Tällä hetkellä on tien päällä matkalla kohti Järvelää. Ja eli tuossa noin kuukausi sitten vein saabin talvivanteet tuonne vannevelhoon fiksattavaksi ja maalattavaksi, koska ne oli pahasti hapettunut ja vähän heikossa hapessa. Yritin etsiä talven varalle 17-tuumaisia saabin orkis-aluvanteita, mutta tässä lähettyiltä niitä ei löytynyt, joten päädyin sitten siihen, että vien ne tuonne vannevelhoon maalattavaksi. Katsotaan, mikä on lopputulos, että miltä saabin fiksatut vanteet näyttää. Eli ne oli ihan perusklassiset hapettuneet vanteet, mitä meillä hyvin iso osa töistä on. Tehdään sen takia, että vanteet on hapettuneet, eikä ne enää pidä kunnolla ilmaa tai on ruman näköiset. Suurin osa sellaisista vanteista on vielä korjattavissa poistamalla niistä maalit ja hapettumat ja maalaamalla uudelleen. Niissä saadaan usein ja uuden veroset vielä ja saadaan ongelmat poistumaan. Et usein saadaan paksumpi maalikerros kuin mitä tehtaalta lähtiessä vanteissa on ollut. Tämmöinen hapettuneiden vanteiden kunnostus on keskimäärin 300-500 euroa, riippuen aina vanteen halkasijasta ja vanteiden lähtökunnosta ja halutusta lopputuloksesta. Pitää sisällä neljä vannetta? Neljä vannetta, koko sarjan kunnostus. Tulipa vanteesta aivan sairaan hienot. Niin kuin kuvista näkyy, niin ero on ihan järkyttävä, niin on oikeastaan minkäänlaisia merkkejä ei näy havettumista eikä jäljistä eikä mistään. Että ihan uskomattoman hienon jälkeen vannevelho on tehnyt ja ei voi hämmästellä. Nyt se on paksumpi lakka, joten se on kestävämpi kuin jopa alkuperäinen vanne. Ja näin ollen, jos joku sanoo, että ei ole mitään järkeä korjata vanhaa vannetta, mutta nimenomaan on järkeä korjata vanne. Se on ympäristöystävällistä ja näin saa mieleisen vanteen jopa semmoisessa värissä kuin haluaa. Nyt värin muutin hopeisaton tummaan grafiittiharmaaseen, mikä mun mielestä sopii tosi hyvin tähän autoon. Halvemmalla olisi saanut jotkut Kiina-skeidat, mutta ne ei kestä yhtään mitään Suomen oloissa, niin kuin mä olin huomannut. Mutta nyt lopputulos on silmiä hivelevä. Eli ehdottomasti kannattaa viedä vanteet korjaukseen ennemmin kuin sitten lähteä ostaa uusia halpisvanteita. Näin. Hieno jälki. Kiva, kun katsoit meidän vannehomman loppuun asti. Ja mä lähdetään taas kehittelemään uusia videoita. Sillä aikaa voit katsella näitä kaikkia vanhoja juttuja, mitä meiltä täältä löytyy. Kiitos ja moi!